Jere Kankoniemi. Ole hyvä. Et saa sisään! Et saa sisään! Et saa sisään edes bordellis! Et saa sisään! Onnellista torjuntaa. Ja seuraavana Jiri Suonikko, toinen kierros. Ja torjuntaa. Ja Niilo Koivisto. Niilo on jo pannut yksi lahjakortissa kiinni. Katsotaan, tuleeko lisää. Onko pizza kasvanut? Ei ole pizza kasvanut. Nasseri, missä pallo? Ja seuraavana Jere Kankoniemi. Oi, oi, oi! Oi, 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 oi! Oi, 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 oi! Hei! Oi, oi, oi! Oi, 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 oi! Oi, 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 oi! Ja kolmas ja viimeinen kierros. Jiri Suonikko. Se on siellä. Myös Jirille pannutissa. Ja sitten Niilo Koivisto. Viimeinen veto. Näin se on. Ormi pizza, 2 maalia. No niin, Jere.